Joo. Otahan mä näin kovin jalat syötänä. Tuonne asti, sitten kun hommat jossu. Pitää muistaa ensi kerran. En kerennyt viivan taas. Joo, mä sen muuten hakeen. Joo. Ajaa! Kato vaan se mun liike. Joo. Mä katsot sen metsän rajalle. No niin, mä menin. Niin joo, no 15 kesken. Joo, totta. Heti vaan. Oi, oi, oi.
Hiljainen. Kauheeni. Notko. Mitä ihmettä? Nyt kyllä. Huhhuh. Mä vaan, että ne pojat löytää tuolin. Myökkästi se väyjää. Tais, sulla mikä on räjähtäis? Ei löydy ensin. Niin lähellä. Ei tarvitse.
jalka kun sai syötön kenttä. Joo. Vittu mikä tuulen pois. Mitä se on? 16-14.